Messualueen talo numero 37 kantaa nimeä Terka Tiger. Terka tulee Tiilestä ja Tiger sitten Tigerin silmästä, joka löytyy täältä messualueelta. Se, että tämän talon rakennuttaja pariskunta päätyi rakentamaan messualueen toista täystiilistä taloa, ei ollut mitenkään itsestäänselvyys, mutta juteltuaan arkkitehdin kanssa ja mietittyään Tiilen ekologisuutta ja kestävyyttä, niin lopputulos on se, että Tiilitalossa ollaan. Tämän talon ehdoton katsevangitsija löytyy tuolta tiiliseinästä ylhäältä, eli siellä on vanhempien makuhuone ja tuollainen ranskalainen parveke, ja kokonaisvaltaisestikin talon toiminnot on sijoitettu sillä lailla järkevästi, että yläkerta on vähän niin kuin vanhempien valtakuntaa, siellä on kylpyläosasto ja tuo mainittu makuhuone, ja alakerrassa täällä sitten olohuone ja keittiö, kodinhoitohuoneet ja poikien huoneet. Ja merkittävää ja mainittavaa tässä talossa on myöskin se, että me ollaan aika korkeassa tilassa tälläkin hetkellä, eli katto on tosi korkealla, mutta akustisointi ja akustokatto on onnistunut erittäin hyvin. Täällä ei nimittäin yhtään kaiju, kun esimerkiksi tällä hetkellä täällä puhun. Eli tässä on rakentajaperheen oma unelma, oma täyttymys on Vantaan asuntomessualueen kohde numero 37.